Tässä on meidän lampaiden pihatto ja niiden toi kiipeilyteline ja aitaus. Tuolla on niiden pihatto. Tässä on tätä sulkualuetta, joka on vähän tämmöisessä kaauksessa just nyt. Tänne on laitettu tämmösiä ja tässä on meidän puumaja. Tästä löytyy kanala. Kanalan kattoa ollaan just tekemässä uusiksi. Mutta siellä ne tyypit pyörii. Ja sitten tässä vieressä on pupujen aitaus. Noin.